mustat sivut oli kyllä semmoinen, mikä joskus pikkutyttönä teki. Sitä mä musta on aika hauskoja, mutta se oli oikeasti vähän masentunut. Kai se teki liikaa. Piirsi liikaa tai joku. Katsotaan, miten hilpeitä pivottiin. Joo, se taitaa joo. Olla se muun, mä luulen. Että... Niin, siinä on jopa herätys. Oliko joo, katsotaan, että se herätys ei ole mun. Se oli no sitä niin. Sun omaa, omaa rekvisiittaa. Aivan. No, tyyppinen. Oliko pyörästoiveita näin? No ehkä se hämis, koska se on... Vähän, se on niin leimi. Se on niin, se on niin leimi. No pyörän kuitenkin. Hämiksen itkemään. Sopisi olla hyvin keskikarja. Se on se, että on joku ongelma, eikä siinä mitään se mitään näin. Ja sitten vielä toinen. Näyttää siltä itseltä. Se on aika lähellä väärin kyllä sitä. Joo, tosiaan menekki on ollut kova, että vapuksi saadaan sitten ussaksi. Mun ravintolat oli jotain ihmeellistä, niin kuin tämä ja Kaisla ja sitten joku Huotilan, ei nyt Esso, mutta joku laittyy paikallinen pubi. Koska Kaisaniemessä. Se menee niin kuin Kaisaniemen metroaseman luona on se yksi kortteli, missä on toi Kinopalatsi, se menee sen läpi kokonaan. Siis se on jumalattoman niin pitkä, jossain. Iso. Mm. Joo. Okay. Siinä on kaksi pubia yhdistynyt sille tavallaan se väliveena on lyöty veksi, niin sitten se on sellainen tavattoman, että siellä voi eksyä siis melkein niin, sellainen. Niin. Joo, siellä itse asiassa kirjaimista voi eksyä. Mä en oo asunut siellä nää pitkin aikaa, ja mä eksyn sinne aina. Joo. No, nyt niin. Tosiaan. Okei, mulla on kuvassa, kuva näkyy. Vielä mainosmateriaali näkyy aika hyvin, kyllä. Ja herra itsekin näkyy. Ja... Kirjat jää jonnekin matkalle, mutta... Me oltiin kauheita fanitettuja. Koska mä jätin vissiin tuonne tiskille. Oli muutamia rekvisiittityyppisiä. Käytsä hei Virva kattomassa. Feikkikirja. Joo. Pistää niitä vaikka sinne. Kynäkin on siinä, jos... Vai tarviiko sinne ostaa? No, itse asiassa jos se vaan suinkin niin sopii, niin se olisi todella mukava. Mulla on vielä signeerausputki päällä mukavasti. Joo. Mutta niin. No, mennäänpäs nyt ensin tässä aivan. Välissä tähän olueeseen. Kyllä, elikkä itse asiassa. Nyt on tällaista maukasta Fingerbori 3 olutta. Kyllä. Mistä tällaisen idea lähti alkuperin? No, se idea tuli siitä tässä, kun Fingerbori muutenkin on niin sanaleikkeistä syntynyt, niin tässä kun me suunniteltiin kolmatta albumia ja sitten mietittiin, miltä se näyttää, niin totta kai sen kanteen tulisi kolmonen. Ja sitten jossain vaiheessa kustantaja keksi, että tehdään sitten vähän paksumpi kuin muista, joten sitten pyöritettiin myös, että siitä tulee tällainen iso kolmonen, niin siinä sitten jopa me keksittiin tämä hieno olutteema. Ja sitten, koska tähän kanteen oli tullut sitä Allan Kurma, joka on vähän tällainen maanläheisempi työmiestyyppi, niin siihenkin sopii erittäin hyvin tällainen liha- ja peruna-olut-tyyppinen teema. Niin, eli tämä kansi aika lailla muodostui itsekseen siitä isoudesta ja kolmosuudesta. Mutta tämä väri oli vähän vaikea, koska ruskea ei hirveän hyvin kirjakauppien hyllyltä pomppaa esiin. Sitten jos sen värin olisi vienyt ihan keltaiseen, niin sitten olisi tullut mieleen jotain ihan muuta kuin olut. Etenkin kun alun perin ajateltiin jotain vaahtoa ja kuppia siihen. Mutta me löydettiin tällä aika hyvä kompromissi oluen keltaisuuden ja ruskeuden väliltä. Saanko tätä nyt juoda? Joo, eli no. Nyt kun on väri käsitelty, niin miltä niin. Se maistuu? Miten sen maku on kehitetty? Maku on... Makua panimomestari luonehti sillä tavalla, että kehitti aika tällaisen tyypillisen, helposti nautittavan laagerin, mutta siinä on jonkin verran omaa karakteria, eli jonkin verran sellaista pientä luonnetta ja tästä kirpeyttä, hedelmäistä kirpeyttä. Niin kuin, että, en tiedä, oliko se sitten panimomestarin käsitys Fingerborista, että on aika tästä perussuomalaista meininkiä, mutta sitten, siis ei perussuomalaista, mutta perussuomalaista meininkiä, ja sitten vähän jonkinlaista kirpeyttä siinä sitten mukana. No kyllä se ainakin ajatuksena sopii aivan mainiosti. Kyllä, ja siitä syntyi aika just mukavasti holahtava, mutta silti mieleenpainuvan persoonallinen olut. No tosiaan... Itse ajattelin olutta, kun maistoin alun perin, että siellä on
hyvin tällainen todellakin suomalaiskansallinen keskiolut. Ja kehno. Kyllähän Fingerforissakin on hyvin paljon perussuomalaisuutta todellakin. On joo, siis mä en tiedä, se johtuu varmaan siitä, että se oma huumoriruokavalio, sitten on tullut katsottua kaikkia maailman velipuolikuita ja näitä, niin, tota noin, niin sit se oma huumoritaju ja pahkasikaan luettua, niin tavallaan ne esikuvat ei ole ulkomailla niinkään, niin sit se, siitä saattaa johtua. Ja sitten tota, no, niin tällainen periaatepäätös, minkä mä tein jossain vaiheessa, että tota, mä en yritä piirtää mitään sellaista kansainvälistä yleismaisemaa, vaan niin kuin nimenomaan suomalaisia maisemia. Eli kun hämähäkkimies on roskiksen päällä, niin se on sellainen vihreä muoviroskis nimenomaan, jonka päällä se on. Niin siitä on tullut tällainen suomalaisuus sitten tähän Fingerborgin maailmaan. Ja sitten mä oon näitä Kekkos vanhoista kun on 70-luvun hymylehdistä ja muista, niin ammentanut myös paljon tätä ankeutta. Tein hirveän pienet silmät, jotkut ei ole edes löytänyt. Onko jotain finnejä, mutta kun mä jotenkin kasvatin ton pään tosi isolla, kun mä unohdin kasvattaa silmät samassa suhteessa. Mä sitten otan ihomadon näköiset täplät siihen. Sama kuin musiikkipuolella, niin toi ykkösalbumiin tulleiden strippien tekeminen oli aika helppo, koska siinä saattoi hyödyntää kaikkia ikivanhoja jostain lukioajolta olevia ideoita jo. Koska ei ollut hirveästi sitä ennen piirrellyt näitä huumoristrippejä, niin, tota noin, niin hyödynsin siinä sitten kaikenlaisia vuosien mittaan kypsyttelemieni patoutumia ja sen takia siihen ykköseen nyt tuli aika paljon tällaista vahvempaa materiaalia, mutta sitten sen jälkeen tota noin, niin, oli vähän sitten jo sellaista toisen albumin ongelmaa, että piti alkaa kehittää ihan tuoreita ideoita, nyhjätä enemmänkin tyhjästä. Mutta nyt sitten alkanut tyyliin taas nyt parin kolmen vuoden aikana jonkinlainen tekemisen, ei nyt ihan rutiini, mutta jonkinlaista pientä varmuutta tulla siihen, niin nyt taas tähän kolmosalbumiin. Ei toi kakkosalbumikaan huono ole, hyvä tavaton, mutta kolmosalbumi oli niin kuin helpompi sitten taas löytää tarpeeksi vahvaa. Sisäkansista avautuu tää Fingerborgin kaupungin karttanäkymä, joka on ollut tästä ensimmäisestä albumista lähtien. Tää nyt elää pikkuhiljaa vuosien mittaan. Tähän on nyt ilmestynyt uutena Fingerborgin panimo. Ajattelin, kun nyt näin olutteemaan ratsastetaan, niin tehdään Fingerborgin panimo. Tässä on ensinnäkin tämä Fingerborgin nykykartta ja tota noin, niin täällä takana on Fingerborgin muinaiskartta. Siinä on täsmälleen sama panimo puisine sammioineen, mutta tässä ei ole WC:tä. Tässä mä halusin kuvata, että tämä on uusi sillä, että tähän on ilmestynyt bajamaja eteen. Eli Fingerborgin kehitys on tällaista pientä, mutta ratkaisevaa. Ja sitten tota, täällä tosiaan on nyt hieman paksumassa muodossa Akuankan taskukirjahenkisesti vuoroin värillistä, vuoroin mustavalkoista, mustavalkoista näin, ja siellä hakaristit ja muut tutut visuaaliset elementit hypähtelevät silmille. Tässä on vähän tota, täytyy sanoa vielä sen verran, että tuohon päivittäiseen sanomalehtisarjakuvaan niin, niin tulee kehiteltyä ihan mitä sattuu, että yhtenä päivänä saattaa olla talvisodassa ja seuraavana päivänä saattaa olla joku King Kong seikkailla, mutta tota, niin, näihin albumeihin ollaan yritetty tehdä silleen, että yhdellä okeilla saattaisi olla jonkinlaista järkevää jatkumaa, että saattaa olla historiaa stripit erikseen ja niin myös tässä kolmosessa. Ja mitä nyt ehkä jotain ollut henkistäkin sinne on sitten kasattu. Ja sitten on näitä teema-albumeja. Kyllä tämä valkoinen ilon teologinen väri, niin nyt tuli tota ensimmäinen suoranainen teema-albumi, eli Heräämisopas. Mä oon tota ihan pahkasian ajoista ja Fingerborgin alkuajoista asti suosinut näitä hengellisiä teemoja, ne on tuttuja. Meiltä kotoa ja tietenkin koulun uskonnon tunnelta ja ties mistä tuttuja henkilöitä, supersankareita kuten Paavi ja Jeesus ja sitten näitä erilaisia fraaseja kuten ruokarukoukset, joista on sitten hyvä tehdä omia väännelmiään. Ja tuota, no, niin tuntuu, että tämä uskonto nyt on niin kaikille tuttu teema, että siitä on helppo vääntää. Tavallaan voisi kuvitella, että lukijoille avautuu kristinuskoon liittyvät jutut. Islamilaisuuteen ei tullut tutustuttua vielä riittävästi. Sarjahan on hyvin suosittu Helsingin Sanomien lukijoiden keskuudessa ja sieltä lukijoilta tulee kuulemma mielenkiintoista palautetta väliin. Joo, alusta tuli lähinnä järkytystä ja haukkuja, koska Fingerborgin korvasi tämän pitkään jatkuneen ja suositun Tiikeri koko perheen sarjakuvan. Tämän perhesarjakuvan tekijä oli kuollut jo vuosia sitten, mutta niitä vanhoja uusintoja heitettiin. Ilmeisesti Vivin ja Wagnerin suosion rohkaisemana sitten menivät tilaamaan toisen kotimaisen ja uskalsivat sitten tämmöistä näin kyseenalaistakin sarjakuvaa sitten siihen
perhesarjakuvatilalle laittaa, niin sitten tuli sit hirveä itku ja poru, mutta se kesti jonkun kuukauden. Missä tietysti tuli itselle sellainen nöyryys, että jos fingerboardin lopetetaan, niin ei sitä varmaan kovin kauan jaksta sitäkään kaivata. Mikä on tällaisen mieleenpainuvinta palautetta, mitä sen on tullut? No, mieleenpainuvimpia palautteita on aina hirveän jyrkät. Okei, että pidetäs. Huomaa usun. Mä en tänään hirveästi syö. Joo. Eli niin, se mieleenpainuvin palautetta. Mieleenpainuvin palaute. Tytöt. No niin. Ja. Mieleenpainuvin palaute. Täytyy sanoa, että positiivinen palaute on aina mukavaa ja sen voimin jaksaa, mutta kyllä kaikkein rakkaimpia on kuitenkin nämä kaikkein övereimmät haukut. Ja, tämä painui mieleen muun muassa tämä naislukijan, vähän jäkkäämmän naislukijan lähettävä palaute, jossa hän totesi, että heidän perheeseensä on tullut noin 25 vuoden ajan Helsingin Sanomat ja ikinä siellä ei ollut mitään tällaista törkyä. Ja sitten on laskin, että siinä on kymmeniä tuhansia sivuja, missä ei ole siis ollut 70-luvun alusta asti ei ollut mitään näin kauheaa. Niin se oli jotenkin imartelevaa. Ja sitten niin kaikki tällaiset äärimmäiset, missä meikäläistä nyt on, mä en itse ottanut sitä niin hirveän vakavasti, se oli vähän tylsää illalla väsynä lukea, että helvettiin toivoteltiin, mutta tällaisia sitten tulee. Mä toivoisin, että jatkossakin tulisi näitä myös negatiivisia palautetta, koska ne on aina merkki sitä, että joku on lukenut ja välinpitämättömyys ja hiljaisuus on pahinta, niin onneksi sitä ei joutunut vielä kärsimään. Lähikuvaa ja sä voit sitten ruveta ihailemaan. No niin. Haluatko sitten? Joo, näyttää luonnottomalta. Kiitos. Kyllä mullekin kelpaa. Ehkä tämä on tarkoitus nauttia. Panimoravintola Plevna, josta tämä Fingerbury olutkin on peräisin, on sitten inspiroitunut tekemään myös fingerborilaisen hiukkapalan, koska täällä nyt ruokaakin tarjoillaan. Tässä on aika mukavasti mun mielestä Allanin persoonan ympärille rakennettu tällainen Allanin kaalia ja makkaraa. Ei mitään liian fiinistelyä. Kaalista tulee mieleen tämä, että tässä kaalissa on tällaista, miten nyt sanoisin, tällaista aika runsasta kasvustoa. Ja tämä kaali muistuttaa jonkin verran Allan kurman rehottavia pulisonkeja. Ja sitten makkara tietenkin siinä jotenkin kuuluu asiaan. Kasviksia en ymmärrä, mutta ainakin nyt sitten kuuluu täydelliseen annokseen. Tulee. Säätös, mikä tuli heti kun maistui ja katsoi tätä, niin tässä on pyritty kehittämään suomalainen annos, mutta ilmeisesti suomalaisessa ja saksalaisessa on niin lähellä toisiaan, että tässä on hapankaa ja makkaraa. Eli kyllä ainakin tällainen, ehkä fingerboardia pitäisi yrittää viedä Saksaan, kun näköjään saksalaisuus liitetään Allan kurmaan. Me tässä puolison kanssa mietittiin näitä fingerborillisia ruoka-annoksia sen jälkeen, kun tähän Allanin kaalia ja makkaraa annokseen havaittiin. Ja tuleeko sulla, minkä näköisiä visioita sulla tulee esimerkiksi tällaisista seuraavista ruoka-annosideoista, kun Rivoritan baariin mennään ja siellä on sitten fingerborilainen munalla? Fingerborilainen munalla, ehdottomasti. Mitäs Fingerborin nakkikioskikulttuuria mä en ole käsitellyt? Totta kai, kuka tahansa saattaa kuvitella, että Fingerborin ravintolasta 99% on nakkikioskeja. Siellä elää kaikki tällainen vanha suomalainen. Elikkä jonkinlainen lippakioskikulttuuri. Sitäkään ei tullut vielä käsiteltyä. Tämä on kuitenkin niin tuore sarjakuva, että nakkikioskitappelua ei ollut vielä kertaakaan. Siis tällaisia tosi hyvin tärkeitä asioita ei vielä ollut. Kyllä, Fingerborilainen munalla. Jos saan luvan, niin voisin käyttää sitä ehdottomasti, jossa itse asiassa mä piirsin yhden sarjakuvan, jossa Allan kurma saa turpan nakkikioskin, jota muistankin. Se meni mustanaamion herättämään keskellä yötä, koska mustanaamion ääni hyydyttää veren ja nenän verenvuoto loppui välittömästi. Niin siinä mä nautinkin tästä kioski skenestä. Sitten seuraava tästä nämä ruoka-annokset vähemmän yllättäen menee Rivoritan ympärillä, mutta sitten on tietysti Rivoritan lounasyllätys. No joo, kuulostaa oikein inhoksavalta ja kauhealta. Rivoritan lounasyllätys, pitäisi kertoa Plevnan henkilökunnalle näitä. Mutta kaikenlainen tällainen yllätysosasto, se asettaa piirtäjälle hirveitä paineita, koska kun pitäisi keksiä jotain, mikä oikeasti yllättää. Ja mikä sitten enää Rivoritan tapauksessa yllättää yleisöä, niin se onkin, mutta joo, inspiroi vaihtos.
tavallaan siinä esimerkiksi mietittiin sitä, että siinä on kaksi pitkää nakkia, jotka ovat lautasella kirkkoveneen muodossa. Siinä on salaattirehelet ympärillä keskellä sitten esimerkiksi perunamuussia. Perunamuussia keskelle. Kuulostaa ankaralta ja sekin on aika tukeva. Kellekään ei täytyy tulla mitään kovin kevyitä Singapore-ateria-ajatuksia mieleen. Singapore-salaatti on mahdoton ajatellakaan. Hmm. Ja sitten jälleen tällainen mielenkiintoinen, kun tässä on nyt Singapore 3 olutta, niin millaista on sitten Rivo Riitan niukasti pantu ja hiivainen erikoisolut? Joo, siihen on viitattu minä teille runsaan ja hiivaisen, siis runsas hiivainen, tumman puhuva, notkea, voimakas arominen, mitä kaikkea näitä sen voi kuka tahansa kuvitella. Eli ei mikään tällainen kesäpäivän pieni virkistys todellakaan, vaan sellainen olut, josta tajunta menee välittömästi ja väkivaltaisuus herää. Ja sittenhän tietysti, kun tällä hetkellä nyt fyysisesti ollaan Tampereella eikä Fingerforissa, niin tännehän tällaisen paikallisen ravintola- tai nakkikioski-kulttuuriin sopisi erityisen hyvin koottikustaan musta makkara. Koottikustaan, kyllä. Koottikustaan on seikkailu muassa Black Donald's hampurilaisravintolassa. Musta makkara nimenomaan. Tai sitten heräämisoppaaseen liittyen karitsan verimakkara Fingerforin herätysjuhlille. Kyllä. Itse jos sille tullut keittiössä operoituu viime aikoina, niin nämä ruoka-aiheet on jäänyt liiankin vähälle nyt. Nyt ymmärrän, että se on loputon suo, josta voi ammentaa ideoita. Tätä fingerpurilaistakin on nautittu hyvin huolella Tampereella, koska juoma on nyt loppu. Joo. Me nautimme tässä näitä viimeisiä hörpsyjä siitä. Kyllä, meillä oli täällä Fingerpurit Jazz, jossa niin tuntui, että itse ja nämä nimikirjoituksen metsästäjät olivat nauttineet loput. Täällä tuntuu olevan hyvin hilpeää sillä ja paljon ihmisiä. Täytyy sanoa, että tällainen nimmareiden jakaminen normaalisti on ihan hauskaa, mutta jos kaikki on humalassa, niin se on ajoittain jopa pelottavaa. Se tulee jänniä ajatuksia ihmisiä. Niin mitä sulla on siellä itselläsi sellaisia suosikin hahmoja tai strippejä, mitkä oikein lämpimästi tulee? Jotana, niin on muutamia strippejä, mitkä mun mielestä on hyvin onnistunut niin kuin piirtämispuoleen, ja jotain, missä on myös hyviä ideoita, mutta sitten on muutamia, missä on mun mielestä se kuvallinen ja ideapuoli yhdistynyt sillä lailla. Jota mulla on myös sellainen, missä oli Rivo Riitan lapsuus. Mä tykkäsin siitä ideasta, että päätin pitää Rivo Riitan Rivona lapsena ja mitä siinä olla liikenteessä. Se on nyt tällainen talvi monesema, sellainen vanha Tauno Palonolo, niin sitä tulee näyttämään suojelijoita ylittävälle Riitalle, että etkö sinä tiedä, mitä punainen valo tarkoittaa, ja sitten Riitta toteaa, että onko täällä huoria. Niin siitä. Mutta sekin, että mä pääsin pitämään sellaista vanhaa 50-lukulaista fingerboardia, se oli hauskaa. Kyllä näitä harva se viikko tulee asia, mihin mä oon silleen ihan tyytyväinen, ja sitten niitä, mistä ei puhuta, tulee välillä, jos on lauantai, ja seuraavan viikon strippit tekemättä, niin saattaa sellaisia vähän huonompiakin vahingossa päästä läpi. Mutta niitä ei tarvitse noihin albumeihin laittaa ollenkaan. Ne voi unohtaa. Joo, meillä aiheutti aikanaan työpaikalla äärimmäistä räjähtelyä ja sitä aivojen sulamista. Tämä saisiko Tex Willeria värillisenä? Joo, niin. Sitä mietittiin hyvin huolella, että mikä tässä on se juju, että yksi kerrallaan ihmiset tajus. Niin. Siinä kävi niin, että se toimii mustavalkoisena vähän huonommin. Sitten kun värittäjä Kari Aronen laittoi siihen, vähän siihen värilliseen mustanaamioon vielä väriä pintaan, niin sitten ihmiset tajus paremmin. Mustavalkoisessa sarkoissa on hyvin vaikea piirtää, että joku on tumma juoni. Kyllä se siitä kävi ilmi, no niin, kun aikansa mietti. Hyvä. Pakko muuten myös kertoa, että kun oli paha sanoa asiaa suoralta kädeltä, niin on ollut semmoisia suuria lemppareita, jotka on jäänyt sitten enemmänkin oman perheen ja vähän muunkin lentäviin lausahduksiin. Niin rakas mieheni, joka on oikeusministeriöllä tukihenkilönä. Oi. Ja sieltä tuli kysymys, että osaatko sanoa näin suoralta kädeltä, niin oli joutunut muutamaksi minuutiksi mykistämään linjan sen takia, koska ei kyennyt enää sanomaan yhtään mitään. Wow. Ja se on kerännyt itseään siinä pieni hetki vielä. Oi. Keräämään itseään useamman minuutin, kun en osaa sanoa suoralta kädeltä. Toikin on yksi juttu, mitä jostain lukiosta asti jo tuli kaveritteessa kanssa puuttua juuri suoralta kädeltä, niin se oli mukavaa, että se pystyi sitten tuolla lailla sarjakuvassa julkisesti hyödyntämään, mutta enää ei ole tuollaisia ikivalloja. Tähän liittyen tämä organisaatiopuoli.
Se lyhenne oli SS. Vau, wow. Voi hienoa. Mutta se ei vaan insinööreille ihan kaikille uponnut. Niin. Mulla on parempi olla tästä ihan hiljaa, koska selkeästi nyt ihmiset ei ymmärrä mistä puhuu. Olisiko nyt sanat niille jo mitään Univormia myös lukenut? Niiden osaston nimet. Kyllä, kyllä. Osaatko sanoa tässä, kun on sarjakuvan inspirointi ja ideoiden hakeminen on ihan oma juttusa, joka... Niin. No, kellä tulee ideoita, kellä ei. Tuleeko sulla, osaatko sä sanoa jostain tämmöisestä tietystä stripistä, jotain semmoista ahaa-hetkeä, niin, jolloin on yhtäkkiä kirkas idea? Joo, yksi hyvä mukava tapa saada ideoita on se, että jos tällä lailla erehtyy ihmisten pariin ja puhuu ihmisten kanssa, sitten saattaa napata jonkun ihmisen viattomasti heittämästä kommentista. Eli ystäväni sanoi, että hänellä on tällainen vajaa 30 kaveri, ja se oli mun mielestä maailman hauskin ja nauratti hirveästi. Ja siinä sitten sai ilmaiseksi sarjakuva-idean. Mutta sitä ei koko aikaa, en mä osaisi koko aikaa olla silleen korvat auki, että yritänpä tässä nyt ideoida fingerboardia, ei se olisi varmaan jaksaisi. Mutta silloin sattui olemaan sellaisessa mielentilassa, että se sillä lailla. Ja se olisi saattanut mennä mut myös ihan ohi se heitto. Ja sitten joskus inspiroituneessa tilassa mä luin uuden Pirkka-lehden ja sain sitten varmaan yhteensä 4 strippiä yhdestä lehdestä, mutta se oli vähän varmaan, en tiedä oliko se poikkeuksellisen hyvä lehti vai oliko mulla niin inspiroitunut mielentilanne. Pirkassa on sellaisia arkisia fraaseja ja tapahtumia niin paljon, että siitä löytyi. Oliko kyse Niksi Pirkasta vai ihan tästä ylipäänsä? Niksi Pirkkaa en edes lukenut. Siis mainoksista ja kaikista, kyllä kyllä. Sitten oikeastaan mua jäi huvittaa se ajatus, että jos Batmanin korvat reagoi susta mielialoihin. Mä oon yrittänyt piirtää sen. Näin. Siitä aika pelottavaa yöriitä. ihanaa. Vaan sä voitti olla ihan säkähommalla, niin se ei hirveästi tehnyt sun vaikutusta. Aivan. Ja sitten, mikä se masokismi on, että niin pakko tunkea ne kuvia jollekin lehteen. Niin on. Joka vihaa sitä. Se on se ainoa lehti koko siinä kylässä, mutta niin. On oikeasti iso. Siellä on tietysti muitakin lehtiä, niin ei kun sinne vaan. Ne ei maksa sille mitään. Kai se oli jonkinlainen vastareaktio teräsmiehelle. Ilmeisesti ihmiset oli kyllästynyt teräsmiehen. Niin, että se oli liian ylivoimainen. Täällä on taatusti tässä tilassa on paljon asiantuntijoita, jotka mielellään kertoo liikaakin.